Saaran ja Kirnan kautta sitten. Eikä viitittu laittaa telttaa pystyyn. Niin otettiin tommonen tuulensuojamökki. Oltiin joskus 1.30 siinä. Tai 1.15. Ja Keijo nukahti heti siihen käsiin kyllä. Sisälle saatiin tavarat, niin alkoi kuorsaus käydä. Kyllä minäkin nukuin sitten, ei sinne mitään. 6 tuntia ainakin yhtä kyytiä. Yhtä kyytiä ajoin, ei nyt mennyt ihan aamuyölle. Niin kuin yleensä. Mutta vähän pitempään kuitenkin kuin normaali koti-ilta. Tai nakkikioskilla ajelu jossain Tikkakoskella. Tuolla on yksi matkailuauto tuolla parkissa ja tuosta lähti justiin tuo kylmäkuljetusauto. Sillä on semmonen kylmä laitteisto siinä, mikä hörähti aina vähän väliä sitten aina käyntiin. Linssi vaan tahtoo mennä vähän huuruun, näyttäis siltä, että ei kohta näe mitään. Että tämmöstä maisemaa tässä on, tunturikoivikkoa kovasti. Ja maa ruskaa täällä on jo jonkin verran, sitten näkyy tommosia mukava punaisia laikkuja. Ja tuota niin, näyttäis tulevan oikein hyvä sää. Koira vaan räksyttää, tuossa joku mökki tuossa 1.5 kilometrin päässä. Mut se nyt ei haittaa. Ja täällä on tosiaan sitten toinen samanlainen tommonen tuulensuojamökki. Tai se samanlainen, kun se on 2 kertaa isompi kyllä. Ja tässä olisi ollut tulisijaakin sitten. Että tuossa meidän mökissä ei tulisija ollut, mut sitä nyt ei niin olisi tarvinnutkaan. Että sen sijaan laituri siinä oli kyllä sippi ja grillikatos kaasesta. Että tuota, hyvin on varusteltu mökit kyllä täällä. Ja tuohan minä, missä nyt tultiin yötä, niin tiesin etukäteen, kun minä aikoinaan sillä XL-Hondalla, kun täällä ajelin, niin tuota löysin sen. Ja siinähän menee asfaltti ihan pihaan asti, että ei tarvi niin kuin hirveästi kävellä eikä tuota tavaroita kuljetella, vaan voi ajaa suoraan pihaan asti. Niin ajattelin, että tämä mökin minä nyt sisältä kuvaan tässä nyt vielä, kun oli puhetta. Liisa soitti just yhtä aikaa, kun avasin virran, että sattupas niin veikeesti, niin otan vähän tuosta tuolta niin sisältäkin kuvaa, niin näkee sitten, että jos talvellakin täällä liikkuu, niin siihen on mukava tulla vaikka yöksi sitten ihan. No niin. Aloja, kop kop. Onko täällä ketään? Täällä on nämä koko lattia, matot, niin kuin näkyy tämmöset muovimatot sitten, ja tuossa on tuo tulisija sitten. Ihan voi keittää kahvit siinä, ja hirveesti tuli varmaan kyllä lämmitä, kun tuo on tuommoinen vähän pönttömalli, mutta kuitenkin, että kyllä tässä voi olla sitten, pitää vaikka syntymäpäiviä täällä, jos haluaa tulla viettää. Tässä on ihan tilaa kovasti täällä. Tämmönen isompi osasto ja tuota ihan vaikka kesämökkinä, mitä tää voisi käyttää, että tulee vain tänne aina käymään. Tuossa on tommonen jätevarasto, tuossa sitten tommonen polttopuuvarasto, mikä lie. Ja tässä on tää varsinainen sitten oleskelutila, että täällä on paneelit seinässä ja katossa, ja kyllä tää sen puoli olisi ihan semmonen taukotupa. Aina kun ajaa tuo Tikkakoski ja Narvikin väliä, niin tähän voi tulla taukolle. Kun on tommoset ikkunamaisematkin, niin ihan mukavat sikäli. Jokohan se Keijo kohta alkaisi heräilemään, että voisi lähteä kahtaa, että mikä on tilanne.
No joo, ja tässä nyt sitten... Tässä tuota lähdetään kohta liikkeelle ja Narvikin suuntaan ja siitä varmaan alaspäin sitten, että katsotaan sitten missä ollaan seuraava yö. Pimeätä se oli kyllä yöllä, ihan täysin pimeätä ja 2-3 tuntia kyllä, että kettujalko. Niin sanapas niinku mitä sä niinku teet? Mä kaivon maton. Kun hämärä laskeutuu joen rannalle, päätti Keijo ottaa teltan ja virittää se nyt ensimmäistä kertaa tänne Pohjois-Norjaan. Siitä huolimatta, että käyttö eikä asennusohjeita ole, niin tarkoitus olisi, että ennen keskiyötä meillä olisi keltainen tai vihreä keltainen teltta edes siedettävässä kunnossa. Niin, että ainakin Keijo pystyisi olemaan teltan sisäpuolella. Ettei silmä vuoda. Olosuhteet huomioon ottaen sekä hämärän lisääntymisen emme voi taata ihan 100-prosenttista tulosta. Tämän johdosta tai siitä huolimatta me yövymme tällä paikalla riippumatta siitä, nukutaanko yhdessä erikseen vai jossain muualla. Tarkoituksena on jatkaa aamulla Hauskeen, jonne on noin 100 kilometriä matkaa. No niin, tutkitaanpa tilannetta hivenen lähempää, vai kestääkö tämä tarkastelun. Teltta ikään kuin oli äsken pystyssä, mutta nyt se taisi kaatua niin, että en tiedä jatkaako tästä enää kukaan. Ahaa. Nyt taisi löytyä oikea naru. Ja siihen kiila. Päättävin liikkein. Oulakeijo saa kuin saakin teltan pysymään ainakin hetken aikaan pystyssä. Noin. No niin, miltä nyt tuntuu ensimmäistä kertaa telttaa Pohjois-Norjaan pystyttävä MC Huurteen kerhojäsen 1 Oulakeijo? Miten kommentoisitte suoritustanne? Miltä aluksi? Sisäteltta on pystytetty. Mm. Ja näyttäisi, että se jopa pysyy siinä. Siis onko siellä sisäteltakin? Ei kun nyt tässä tämä näin on. Ahaa, siis tämä ei ole varsinainen teltta, vaan tämä on sisäteltta. Teltan sisäosa. Selvä. Tämähän selvittääkin sitten tämän keltaisen kirkkaan erikoisen värin. Eli kyseessä oli sisäteltta. Joo.
miltä ensin tuntui, kun saitte teltan eläkepäivien lahjaksi ja ratoksi? Miltä tuntui, kun ensimmäistä kertaa pystytitte sen olohuoneeseen? Poraten lattiasta kiiloja varten niin 5 millin reijät sähköporakoneella. Miltä tuntui tämä teltan pystytys olohuoneessa? Vähän epätoivoiselta, kun piti tuo iskuporakone olla, kun oli se betoni niillä. Mutta kyllä se tänne luonto on vähän helpompi. Mutta reijäthän kuitenkin syntyi talon lattiaan. Onko sitten näissä huhuissa perää, että jouduitte luopumaan asunnosta näiden reikien takia? Koska nythän on tilanne se, että tyttönne osti talon lunasti. Muistitteko kertoa näistä reijistä olohuoneen lattialle tyttärellenne? Enpä tainnut muista. Eli tästä voidaan jokainen vetää omia johtopäätöksiä siitä, että miksi talokaupat tehtiin. Joo. Entäs onko 7 päivää lehdessä ollut minkäänlaista mainintaa tästä epäilyttävästä talokaupasta? On. Ettekö nähnyt viime viikolla, kun siellä oli, että... Emme ole nähneet. Keuruulainen sotilasisä petkutti lapsi. Eikö siellä ollut tällainen? En nyt ihan tarkkaan kyllä muista. Minusta siellä oli. Nyt kuuluu moottoripyörän ääni muuten. Joo. Tuosta käteeni osoittamasta suunnasta, mutta se nyt ei näy tähän. Sen sijaan keskitytään hieman ja hetkeksi tarkastelemaan tuota takana näkyvää kumparetta. Karttamerkiltäänhän se on kumpare. Eli siellä saattaa muuten hyvinkin olla rastilippu tuossa kumpareen länsireunalla. Saattaisitko te erehtyä luuleen tätä teltaksi? Ai, että teltaksi? Niin. No hetkinen vain. Hetkinen. Tämän pitäisi olla teltta. Ai niin, joo, näin päinhän tämä onkin. Kyllä. Kyllä tästä voisi joku pikaisen johtopäätöksen vetää, että tämä voisi olla jopa 6 hengen retkiteltta. Mm. Ihan totta. Sex per show. Telttahan varsin tyylikäs, koska kyseessä on uutuusmalli ennen kokeilematon malli lisäksi. Ja. Onko hätäuloskäynti toisessa päässä? Oo. Ja tässä on varsinainen sisäkäynti. Joo. Varso Venli. Tämähän on varsin tilavan näköinen. Minulla oli aivan toisenlainen käsitys tästä Oulakeijon teltasta. Ennen reissua lähetin viestiä jopa niin, että tekstiviestiä kehoin, että sovinko minä kokonaan siihen telttaan, mutta eihän tässä ole enää huolen päivää. Eikö? Eikö? Kyllä sinne voi vaaralla tarjolla, että sinne mahtuu 2. Ehkäpä näin. Niin. Inhaavet, Fauske tie menee tuolla. Inhaavet oikealla, Fauske vasemmalla. Tässä onkin sitten raikasta lähdevettä aamulla esiintymiseen ennen ajosuorituksen alkua. Aivan tämmönen tasainen kiviranta, kivikallio, silloinen kallio tässä näin, että mikäpäs tässä on ollut. Kävimme tuota tietäkin ajamassa tuonne päin, mutta noin 1-2 km jaksoimme ajaa ja sitten käännymme takaisin, koska ei se tuntunut vievän yhtään mihinkään. Kyltissä vain luki, että asunto- ja matkailuautojen parkkipaikka osoitus tuohon suuntaan. Orastavia ruskan merkkejä täälläkin on havaittavissa. Tosin nyt ei varmasti hämärästä johtuen, niin värit ole aivan täysin esi. Katsotaanpa aamulla tilannetta uudelleen. No niin. Arvoisat katselijat, olemme tällä kertaa matkalla sinne, minne kurjetkin ovat
Olemme nähneet nimittäin kurkia tässä matkalla siellä sun täällä. Viimeksi tuossa hetki sitten laskikellon yläpuolella, siinä oikealla puolella oleva peltoalue, niin siinä oli kurki seisomassa. Ja nyt olemme täällä Kukkolankoskella. Kukkolankoskihan on semmonen koski, joka ei juuri näy eikä kuulu, mutta olemme tässä kuitenkin kosken likellä niin, että saisimme tämän kosken äänenkin mukaan tähän videoon. Ja huomaamme jälleen, että jäsen numero 1 Oulakeijo on mielipuuhissaan. Hän syö. Hän syö ja ei ole taukoa niin pientä, etteikö hän söisi. Ihan niin kuin jäsen 2kin tekee. Ja mikä merkille pantavaa, niin jäsen numero 1 on varustautunut aivan tyyliin sopivilla ajovarusteilla sekä päähineillä, jota hänellä aikaisemmin ei ole ollut. Ja tämähän johtuu siitä, että jäsen numero 1 on maalauttanut Suzukin. Pyöräväri on siis punainen. Kuten voitte todeta, kuvassa näkyy aivan BMW:n punaisella värillä värjätty uuden näköinen moottoripyörä. No niin, mitä sanoo jäsen numero 1 tähän alkukevennykseksi nyt sitten? Mihinkäs te olette matkalla ja kertokaa vähän enemmän tuosta pyörän maalaamisesta. Minä nimittäin olin huomaavinani niin, että se jopa muistuttaa BMW:tä, vaikka väri on pelkästään BMW:n punainen. Pitääkö tämä paikkaansa vai ei, Ellen Hood? Joo, Keuruulla oli BMW:n punainen, oli tarjouksessa spraypurkit. En voinut välttää kiusautta noita värjäilemään tuossa talvi-iltojen iloksia. Tuonne päin ollaan menossa. Onko tämä pyörä värjätty pensselillä vai spreillä vai sekä et? Ei, kun ne oli spraypurkkia. Spraypurkkeja. Grubont. Kyllä, Grubont. Ja teillä on ruokailuhetki menossa nyt tässä, niinkö? On. Selvä. Ja sen 2 antoi luvan, että nyt saa syödä. No niin, kauanko te aiotte käyttää aikaa tähän toimenpiteeseen? 2 minuuttia. 2 minuuttia, selvä. Kuvataanpas hetkisen sitten vielä tätä koskea, josta lipotaan siikaa. Tällä hetkellä lippojia ei näy. Vai ovatko kaikki lippuajat tuolla koskessa? Sitä emme tiedä. Ehkä se selviää vasta seuraavassa jaksossa. Mutta Suomen puoli näkyy tuolla, niin kuin näette varmaan ja kuulette. Tässä on melkoinen vesivirtaama vasemmalta oikealle käteni osoittamaan suuntaan. Ja tässä on joskus käyty katsomassa, kun tässä lipotaan siikaa. No niin, täällä on leiriltäalue myös. Jäitä ei näy, turistejakaan ei käy. Ja itikoita ei ole vielä, täytyy todeta se tässä nyt ihan ensimmäiseksi näin, että sikäli on ihan mahtavat ajokelit ollut meillä tässä. Ja mitään ongelmiahan meillä ei ole ollut, koska pyörät on nyt samanmerkkisiä ja radiopuhelimetkin pelaa. Eikös niin? Nyt ne on saatu kuntoon vihdoin viimein. Alkuun oli vaikeuksia, kun oli kuluneet akut meillä. Tai uudet akut, mutta ne olivat vanhat. Siis uudessa pakkauksessa vanhat akut. No niin, päätänkö selostukseni tähän nyt vai heitättekö vielä jonkun loppukaneetin ennen kuin olemme Kilpisjärvellä tässä? Seuraava kuvakulma on nimittäin varmaan Kilpisjärven rannalta tai jostain skiipottelumista. Että on kiva olla täällä tänään. Onko kiva olla? On. Päätättekö selostuksenne tähän myös samalla vai heitättekö vielä jonkun toisen kevennyksen? Seuraamme kurkia. Kurkia. No niin. Ja tuollakin mies on lähtenyt kurkien perään. Hänellä on polkupyörä, hän pyöräilee vakaan aikomuksin. Kaaresuvantoon siis sinne. Seuraava pysähdys kuvakulmamme on Kaaresuvannosta nähtävästi. Ja katsotaan vielä kello. Kello ei ole noin paljon. Kello on vähän vähemmän. Itse asiassa me lähdettiin 6.22 Hirvaskenkankaan Esson pihalta. Meidän piti lähteä 6:00, mutta siinä oli kaiken näköistä muuta.
vaan rekkojen ääniä kuuluu tuolla. No joo, kello lähestyy 12:30 ja kyllä se taas Hirvaskankalta otti sen 17 tuntia, mitä tänne ajettiin sitten kuitenkin. Ihan niin kuin silloin viime vuoden huhtikuussa. 17 tuntia tänne päin ja 15 tuntia takaisin päin. Mut silloin oltiinkin vain yksi yö. Ja tässä on tämmöstä leiripaikkaa, nyt semmoista tämmöstä tasasta mukavaa. Edeltä käsin tiedusteltua maastoa. Täällä menee polkuja ristiin rastiin ja täällä on kotakin jossain tuossa lähellä. En muista missä, mutta aamulla katsotaan sitten. Ja sitten on niitä juoksuhautuja tuolla merenrannalla ja merihan tuossa näkyy häämöttää ihan lähellä noin. Ja katsotaanpa sitten täältä päin myös sitä. Tää on tämmöstä aika tasaista mukavaa, helppo ajaa vaikka BMW-moottoripyörällä vakaasien kanssa. Täällä meillä on sitten majapaikka pystyssä. Ja no niin, esittelepäs nyt sitä kerhopaitaa nyt sitten, minkä ostit sieltä, mikä se olikaan se paikan nimi? Suvanto. Kätkä Suvanto? Mikä se oli? Joo, kädet on vaan niin likaiset, kun on niin likaista ollut, kun täällä aika hyvin varusteltu tavaratalo oli tuossa. Sopusuvanto, mikä se oli nimeltään se paikka? Pekka huomasi siellä tarjouksessa, että oli kaksi tämmöistä paitaa, 39. 39 markkaa. Niin, miten sattukaan, siinä oli paikkakunnan vaakunat ja sitten kerholaisten käyttämään tätä pyörämerkkiä, niin sattui olla tässä. Passasko se kokoakin, meinaatko, että sekin on ihan? Tää ihan hyvä varma. No niin. Kyllä. Se on aamulla sitten otettava päälle. Päälle ja shortsit, kun se kerran tällä hetkellä kelin. Tämmöisessä heitti tämän kelin kerran, niin näin noin. No joo, nyt on syöty purjo. Onpa kyllä komioita paitoja, ei. Miten tämän nyt saisi? Niin kuin puhtana pysyy. Se pitää panna alimmaiseksi. Niinku päälle. En minä meinannut, Henno, nyt kyllä päälle. Vai niin? Meinaatko vasta sitten siellä kokoontumispaikalla? Lohoteella. Purjoperuna, keitot on evästetty ja karilanpiirakat ja sitten on nuo pullat syöty päälle ja tämmönen lyhyt katsaus tässä sitten vielä ennen nukkumaan menoa. Aamullahan sitten onkin päivä uusi ja sitten nähdään varmaan auringonpaistetta tuolta suunnasta. Täällä on 8,8 on lämpötila tällä hetkellä nyt. Ihan tämmöstä mukavaa. Lokit vähän pitää tuossa ääntä, mutta eiköhän nekin vähän hiljene ja korvatulpathan tietysti on yksi ratkaisu sitten kanssa. Joo. Ja tuluva tilanteita nähtiin tuossa matkan varrella, oli siellä useassa paikassa sitten. Oli sitä jääsohjoa ja jäähanttaleita ja semmosia henkilöauton kokoisia jääkuutioitakin siellä kellon paikkapaikoille. Kukkolankoskellahan me pysähdyttiin ensimmäisen kerran ja siitä kuvaussessio olikin jo. Senhän katsojat muistaa vielä hyvin, kun se on tuoreessa muistissa. Ja tässä sitten näitä maisemia täältä vielä. Hienoa hiekkarantaa. Tässähän me käytiin sitten koko perheenvoimin viime kesänä kääntymässä. Ajettiin Toyotalla tuossa ympäri ja katsottiin, että minkä jäädään yöksi. Sitten jäätiin kuitenkin tuonne vastarannalle ja on sillä tälläkin hetkellä muuten jotain porukkaa näkyy. Minä en tiedä näkyykö tuossa videossa, mutta minäpä zoomaan varalta se sinne. Tuolla on ainakin nuo kalamajat. Tuolla noin kutakuinkin. Ja siitä pikkusen alaspäin, niin noita paikkoja se oli se teltta. Ja Miika ja Aleksi sillä
leijaakin lennätti kovasti. Se oli oikein semmonen leijan lennätyspaikka. Tuollahan on lunta sitten vielä jonkun verran jäänyt tuonne tähteeksi. Pikkunen tuulen vire tuossa käy tuolta. Ja koko päivä muuten olikin aika melkoinen myötätuuli, että sillä me tultiin aika haipakkaan pienellä kulutuksella. Neljästi tankattiin kyllä Hirvaskankaalla ja sitten siinä Oulun Tepolilla, mikä jää nyt ilman tietä tai asiakkaita, sille käy niin kuin Vileni huoltamolle ja sitten ikässi yksi oli sitten niin Pellossa. Pentikillä käytiin ensin, osti yhden yllätyksen siitä tuliaisen Marjaliiselle sen ja sen semmoisen tarjouluvadin sitä, mitä sarjaa se nyt olikaan, Hallasarjaa kun se nyt oli. Ja sitten eli siellä tankattiin ja sitten vielä kaarisuvannossa tankattiin. Näin. Katsotaan, mistä tuota laskuvettä on pitkästi muuta rantaa tuossa. Punarustahan me nyt ei nähtykään sitten nyt kovasti tänä iltana. Tässä olisi ollut tämmönen vähän aukeampi paikka sitten, että kyllähän tuokin nyt on ihan hyvä kuitenkin missä on. Ja tuolla se muuten se laavu onkin. Silläpä sitä en löytänyt. Näin. Tuolla näkyy joitain valoja sitten, mitä vielä tuolla pelikottelee. Miten siinä on käynyt? Niin, että kun on kylmä näin, kun on tässä, rupee valenemaan. Kun lähtee matkaa ja laittaa tuliliivin päälle ja se lähtee se lämpö sieltä niin kuin tulemaan käsiä pitkin ja tänne näin, niin kun alkaa ajamaan, niin mies alkaa lämpiä. Eikö ne ihmiset ole uskonut sitä? Ja ei. Niin. Kun joku ajaa kuulemma kylmällä sillä lailla, että niiden täytyy niinku pysähtyä lämmittelemään. Ja myös hyvää laitetaan päälle, että aletaan lämpiämään. Niinpä, meillä tulee kylmä tässä tauolla. Niin, sormia palelee nytkin, mutta ei ole mitään hätää, kun mä lähden ajelee, niin sitten käyt lämpiä. Sen takia ei vitsi tauolla hirveesti olla tässä tuhrata aikaa. Ei niin, pikaisesti vain. Niin, siihen se matkanteko perustuukin. On kiva kertoa siitä teille. Kyllä. Voi syö kylmän aterian tässä näin. Kun lähtee ajamaan, niin sitten lähtee. Se on ihmeellistä tämä tekniikka. Joo.
näpäs filmaa nuo laukut vielä, niin muistaa sitten miten seuraavan kerran pakata, kun on. Tuolla on tuota kaasupöhöt ja parabensiiniä ja kaksi erilaista suutinta tuolle kaasuhommalle ja täällä nämä villavaatteet ja teepaidat. Ja täällä on sitten lahjatavarat. Lahjatavaraosasto tällä puolella ja siellä on Miikalle uistimia, banaanit on vielä ja sitten on renkaan täyttö pullo, mitä toivottavasti ei tarvitse käyttää. 9,8 on mittarissa nyttenkin ja kyllä täällä niinku sen